Termos ja tervetuloa tekniikkaluolaan. Pitkästä aikaa arvostelussa älykello, joka ei ole Pebble. Videon aiheena Samsung Gear S3 Classic. Se on varmaan kaikille, jotka mun videoita on katsonut vähän pidempään, käynyt selväksi, että mun lempi älylaiteranteessa on jo pitkään ollut Pebble Time. No, nyt kun Pebblelle kävi, miten kävi, niin mä oon ollut vähän niin kuin katsastelemassa uutta kaveria tohon ranteeseen. No, kuin tilauksesta. Samsungilta tuli testattavaksi Samsung Gear S3. Ja tää on siis se Classic-malli. Heillä otetaanpa ensin speksit ruutuun. Gear S3 ei äkkiseltään ole just sitä, mitä mä haen älykellolta. Se on aika hintava ja siinä on ihan älyttömästi ominaisuuksia. Mutta mitä pidempään sitä on käytellyt, niin sitä enemmän se on vakuuttanut. Kellon yksi parhaista ominaisuuksista on tapa navigoida käyttöliittymässä. Kellon kehää pyörittämällä pääset liikkumaan valikoissa ja pystyt lukemaan viestejä ja ilmoituksia. Omasta mielestä jokaisessa älykellossa tulisi olla jokin tapa liikkua ilman, että sormea tarvii läpiä pienellä ruudulla. Toki, tämäkin on vaihtoehto Gear S3, jos näin haluat. Se käyttöliittymä muuten on Tizen, eikä Android Wear. Toinen käytännöllinen ominaisuus, mistä mä oon oikeasti tykännyt ja on tosi hyödyllinen, niin on kaiutin puhelu. Tämän kaltaiset asiat, jotka mahdollistaa sen, ettei puhelinta tarvitse kaivaa taskusta pikaisen puhelun takia, tekee mun mielestä älykellon olemassaolon tarpeelliseksi. Viesteihin reagoiminen toimii näppärästi käyttäen joko valmiita vastauspohjia, emojia tai sitten näppäimistöä, joka oli muuten yllättävän kivuton käytellä. Odotin paljon pahempaa. Tosin yksi ominaisuus, mihin on tottunut, jäi puuttumaan. Sanelemalla vastaaminen. Koska sattuneesta syystä Gear S3 käyttää S-Voice ja Googlen himmeleiden sijaan, niin S-Voice ei juurikaan suomeksi juttele. No, jonkin verran tässä on ollut myös yhteysongelmia matkan varrella. Ne on ollut hyvin lyhytaikaisia, mutta aina välillä kello värähtää, ja kellotaulun yläosaan ilmestyy kellon kuva sen merkiksi, että yhteys on katkenut ja kello on omillaan. Tämäkin on varmasti sellainen ominaisuus, minkä luulisi ohjelmistopäivityksellä paranevan, ainakin toivon näin. Sen mä tosin huomasin, että kun mä paritin kellon Huawei Mate 9 Proon kanssa, niin nämä yhteysongelmat väheni. Eli todennäköisesti homma voi johtua myös OnePlus 3 Android Nougat betasta. Sovellukset. No joo, tätä näkyy aika usein. Pelit kyllä toimii. Eli se niistä. Kellossa on myös sykemittaus. Aika usein tämmössä optisessa sykemittauksessa, mikä toimii ranteessa, niin on se ongelma, että kun meno yltyy rajuksi, niin se sykkeen tarkkuus kärsii, kun kello pääsee ranteessa heiluun. Mut ite mä en kyllä tämmöstä huomannut. Saattaa kyllä johtua siitä, että meikäläisen liikunta ei ole ikinä rankkaa. Aktiivisuusmittauksen puolelta täytyy antaa sen verran plussaa, että kello aika hanakasti rupeaa mittaamaan erilaisia aktiivisuuksia. Esimerkiksi kävely ja pyörälenkit tallentuu automaattisesti ja siirtyy S-Healthin puolelle. Kello myös muistuttelee, jos olet istunut liian pitkään ja patistaa liikkumaan. Myös unenseuranta on omasta mielestä hyödyllinen ominaisuus. Virtaa kellossa riittää pariksi päiväksi. Siis silloin, jos sulla ei ole näyttö koko ajan päällä. Sitten jos näytön pitää koko ajan päällä, mistä itse tykkään, niin sitten luonnollisesti virran kulutus on suurempi ja valmius aika pienempi. Täyteen latinkiin kello latautuu lataustelakassa noin 2,5 tunnissa. Yksi ominaisuus olisi kätevä, se että kellon näytön saisi latauksen ajaksi päälle. Rannekkeet on niin sanotun standardin mukaisia, joten voit hankkia mieleesi rannekkeet, eikä tarvitse tyytyä Samsungin tarjoamiin vaihtoehtoihin, jotka tosin on kyllä laadukkaat ja tyylikkäät. No kaiken kaikkiaan Gear S3 on osoittanut tässä testin aikana, että se on ihan näppärä vempele älykellosarjassa. Että navigointi on näppärää käyttöliittymässä, ilmoitukset tulee hyvin perille ja aktiivisuusmittaus toimii. Eli kyllä kokemus jää selkeästi plussan puolelle. Noi, se oli siinä. Kiitos kun katsoit videon.
Jos tykkäsit, heitä yläpeukku. Alapeukkukin toimii, jos olit sitä mieltä, että meikäläinen on sen ansainnut. Pistä myös kanava tilaukseen, jos et ole sitä tehnyt. On tulossa paljon uutta materiaalia. Ei muuta, kun nähdään seuraavien videoiden merkeissä. Karri kiittää ja kuittaa.